Papan pyhiksen lukuhetki. Heippa hei ja tervetuloa Papan pyhiksen lukuhetkeen. Pappa lukee Ystäväni Jeesus lapsen omaa kasteraamattukirjaa Leijonalle ja Karitsalle ja sinulle. Tämän päivän luvussa kysytään, kuka on onnellinen? Ja löydät nämä kertomukset omasta raamatustasi Matteuksen evankeliumin 5. ja 6. luvusta. Minne ikinä Jeesus menikään, sinne kerääntyi heti paljon ihmisiä kuuntelemaan hänen opetuksiaan. Jälleen kerran ihmisiä oli koolla suuri joukko. Viimeiset paikalle tulleet eivät kuulleet väkijoukon reunalle, mitä Jeesus opetti. He tönivät ja tuuppivat toisiaan. Niinpä Jeesus lähti ulos kylästä. Hän kiipesi läheisen vuoren rinteelle ja ihmiset istuivat alemmas pehmeälle nurmikolle. Nyt Jeesuksen ääni kuului kaikille, kun hän puhui heille. Te ajattelet, että rikkaat ihmiset ovat onnellisia. Heillä on paljon rahaa ja he voivat ostaa kaikkia, mitä mieli tekee. Mutta te olette väärässä. Minä kerron teille, ketkä ovat oikeasti onnellisia. Onnellisia ovat ne, jotka uskovat Jumalaan, koska he saavat omakseen Jumalan valtakunnan. Onnellisia ovat ne, jotka ovat surullisia, koska Jumala lohduttaa heitä. Ja jos joku kohtelee heitä huonosti sen takia, että he uskovat Jumalan, he saavat taivaassa suuren palkinnon. Jeesus tiesi, että ihmiset pitävät rahasta ja ajattelevat sitä paljon. Siksi hän jatkoi. Älkää ahnehtiko rahaa tai hankkiko paljon omaisuutta. Joku voi vaikka varastaa sen. Muutkin kalliit asiat voivat mennä pilalle, ruostua tai mädäntyä. Kerätkää sen sijaan aarteita taivaaseen Jumalan luo. Ajatelkaa siis rikastumisen sijaan sitä, miten voisitte elää Jumalan tahdon mukaan ja tehdä mahdollisimman paljon hyvää. Sitten Jeesus heilautti kättään ja osoitti vuoren rinteellä kasvavia kukkia ja lintuja, jotka liitelivät huolettomina taivaalla. Katsokaa lintuja, katsokaa kukkia. Ne eivät ole huolissaan ruoasta tai vaatteista. Taivaan isä huolehtii niistä. Teistä hän välittää vielä paljon enemmän. Älkää siis huolehtiko, taivaan isään voimme aina luottaa. Älkää siis huolehtiko, taivaan isään voimme aina luottaa. Voi ei, Karitsa on taas karannut omille teilleen. Etsisitkö sinä leijonaseen? Ei näytä olevan tuolla päin. Eikä myöskään tuolla päin. Eikä tuolla. Eikä tuolla. Mistä se oikein voisi löytyä? Mitä? Pöntöstä. Lapset ehdottavat, että se voisi löytyä pöntöstä. Olisikohan se mahdollista? No kappas. Karitsa on tosiaan mennyt tonne pönttöön. Se on ihan oikeasti semmoinen kahon, semmoinen rumpu, jota pappa käytti nyt tässä pöytänä, mutta se on kieltämättä vähän linnunpöntön näköinen. Ja kun Jeesus puhui linnuista, niin Karitsa halusi mennä tommoseen pönttöön. Haetaan se sieltä. Niin saatiin Karitsa taas kerran kotiin. Me jatketaan ensi kerralla lukemista. Moi moi!